Eli siis muutosliverina mä sain yhdeltä tubettajalta videon, että mä voisin vähän esitellä mun pikkumarsuleita. Mä en välttämättä saa niitä tuolta kiinni, koska ne on vähän pekkuleita. Ne tuli meille tosiaan jouluaattona. Joo, niin ei ollut kuin varmaan joku reilu 2-3 kuukautta ehkä. Ehkä 2 kuukautta varmaan. Niin, ne on vähän pekkuleita vielä, niin mä voin sitten esitellä ne. Tosiaan joo. Jos tää on niinku tässä, niin näettekö te nyt tästä? Te varmaan näette. Niin joo. Niin, mä nyt otan noin niin, oottakaa hetki. No niin, otan tän pikkusöpöliini. Te varmaan näette. Jos mä oon tässä. Eli siis tässä on patu. Nää tuli siis meille jouluaattona nämä molemmat. Ja tää patu on kuulemma vanhempi kuin tatu. Niin, tää on vähän vanhempi. Täällä on tosiaan tämmönen vähän pidempi karva. Pitkäkarvanen pikkumarsuli. Joo. Niin. Tämmönen söpöliini. Mä voin näyttää vielä kameraan. Se tosiaan tykkää vähän vetkuttaa. Mut joo. Tykkää... Ai vitsi. No ei se haittaa. Patu ei se ollut sun vika. Se oli mun vika, kun mä otin huonosti. Siis joo. Niin tämmöset pikkumarsut. Niin tässä on patu ja tatu tulee kohta. Odottakaa hetki. Odottakaa hetki taas. Joo. Tässä. Tatu. Mennäs. Vähän tänne. Mä en tiedä näyttääkö se mua vieläkään. Mutta tää on tatu. Tatu on siis vähän nuorempi kuin toi patu. Niin, mutta nää on kuulemma niinku jotain sisaruksia tai jotain muuta. Niin, mä en tiedä kuinka vanhoja nää on, mutta mä voin kysyä äitiltä. Niin, jos te haluatte tietää, niin laittakaa johonkin mun, vaikka tähän videon kommentteihin, että haluatte tietää vähän näistä lisää tietoa. Niin tää on siis tatu. Ja äiti ja Sara, mun sisko, osti nää mulle joululahjaksi. Niin nää on mulle joulusta saakka. Joten ei varmaan muuta. Eli tatulla on tässä tämmönen valkoinen raita. Täällä on vähän lyhyt karva. Tällä ei ole pitkää karvaa niin kuin tuolla patulla. Ja niin, tää on muutenkin vähän erinäköinen ja vähän villimpi. Tätä mä en uskalla laittaa maahan, koska tää on aika villi. Jos näette, niin katsokaa. Tässä se siis on. Mä en uskalla laittaa sitä maahan, koska se ei hyvää seuraa siitä. Joo. Nää niin tykkää olla sylissä, jos nää ottaa syliin. Mut jos nää niin kun, nää ei tykkää siitä, kun nää otetaan kiinni, mutta sitten ne tykkää olla kuitenkin sylissä. Tosiaan, aina kun mä annan heinää tai ruokien esittelykin tulee kohta, niin mä sitten yleensä rapsuttelen näitä vähän. Et ne tottuisi näin. Joo. Hetki pieni. Eli siis näillä ei ole mitään
semmosia kuljetuskoppia, koska mä en tiedä, mut sitten kun nää pitää johonkin eläinlääkäriin viedä tai jotain muuta vastaavaa, niin varmaan hankitaan sellainen. Mut ei nyt oo ainakaan niin kuin kuljetuskoppaa. Tuolla on vähän heinää maassa. Jep. Heinäkorgi on tuolla ihan kupsis. Kupskeikkaa tuollain. Mut mä voin esitellä millaiset talot näillä on. Niin oottakaa sekunti. No niin, eli siis toi. Täällä on Tatu. Tatu ja Patu. Niin niillä on tämmöset 2 koppia. Mihin mä siis yleensä laitan noiden kattojen päälle, niin kuin kurkkuu tai salaattia tai porkkanaa vähän. Oikeesti ei tarvi repiä sitä heinälaatikkoa. Mut siis niin, tuolla asuu toi Patu on yleensä tuolla ja Tatu yleensä tuolla. Mut joskus kun Patu, tai siis Tatu, tämä, nyt mä kuvittelin vahingossa, että niinku Tatu menisi tänne, mutta se on nyt toistepäin, että mä en muista, oikeesti, mä vihaan, aina kun mä kuvaan videoa, niin sit mä unohdan kaikki nimet, niin siis Tatu, aina kun se menee tuolta kopistansa tänne, niin Patu, eli siis tämä veijari, joutuu menemään tonne. Tuossa katson kameraa. Ja jos ne ei ole tuolla kopissa, niin sitten ne hyörii ja syö heinää tai syö tuolta ruokia pois tämmöistä. Tuletko katsomaan kameraa? Joo. Tuletko sinä? Joo, ja siis niillä on tosiaan tämmönen heinälaatikko, missä niillä on heinää. Koska eihän niitä nyt tähän maahan voi laittaa. Se on kakkaa. Tein yleensä sillain, että kun tässä on näitä 2, niin kuin tänne tulee ruokaa ja tänne tulee sitten herkkuja eli salaattia ja tomaattia. Voiko muuten Marsuille antaa tomaattia? Kurkkua. Mä en ole vielä antanut tomaattia, koska mä en ole miksi niille antaa. Tässä on niillä tämmönen pieni lelu, mitä ne voi purra. Ja tässä, koska ne puri näitä häkkejä, varmaan näette tosta. Tossa on vähän. Niin ne on purru näitä häkkejä tuolta. Esimerkiksi tossa purrut. Niin, on purrut, niin niillä oli tää, mutta ne ei purrut tätä. Niin sitä iskä haki tämmösen puukepin niille. Joo. Mä voisin esitellä teille näiden ruuat, koska enää 2 minuuttia, että tää loppuu tämä mun aikani teidän kanssanne. Koska mä teen yleensä 10 minuutin videoita, joskus vähän vähemmän. Siis aina kun mä siivoon, niin tästä näistä paloista tehdään niille tohon matolle pieni semmonen aitaus, missä ne sit on. Sitten on tämmöstä purumista, mitä laitetaan niinku tonne. Eikä niinku, jos on hamsteri, niin hamsterillahan pitää olla ihan sairaasti purua siellä. Mutta Marsulle riittää tommonen ihan pieni kerros vaan. Varmaan näette tuolla vähän maatakin. Niin niitä ei haittaa se. Ne tarvii vaan sitä niinku vähän nukkumiseen, että niillä on pehmeä nukkua. Ei niinku varmaan mihinkään muuhun. Koska hamsterithan kaivautuu sinne purun joukkoon niin kuin nukkumaan. Mutta marsut menee noihin koppeihin. Siis meillä on tämmöstä ruokaa. Niillä. Mä voin avata tän. Näette ehkä vähän paremmin. Oottakaa. Noin. Niin tämmöstä. Siis nää kaikki tämmöset oudot. Tämmöset on niin kuin herkkuja. Ne ei syö muuta kuin näitä valkoisia hirveästi, mutta ei täällä ole muuta kuin sitten niin kuin tämmöset. Noi vihreät siis ei oo.
Mut niinku tämmöset siemenet ja maissit ja tommoset nappulat on niiden ruokaa täältä. Sitten niillä on myös toista ruokaa. Eli heinää on niiden pääruokaa. Sitten näitte varmaan ne nappulat siellä. Niin tässä on samanlaisia. Mä voin näyttää vielä. Tämmöisiä. Joo. Mutta tää video taisi olla tässä. Jos te haluatte lisää marsuvideoita, niin mä voin tehdä. Joo. Te voitte ehdottaa millaisia videoita te haluatte, koska mä en osaa tehdä videoita. Mä oon aloittanut tän tubettamisen silloin jouluna tyyliin, kun mä sain noin marsuttaa joskus silloin. Vähän aikaisemmin ehkä, en tiedä. Niin ois kiva, jos ehdottaisitte. Siellä ne pikku marsuset on. Ne tiputti heinälaatikkonsakin jo. Niin ehdottakaa sitten. Moi moi, nähdään ensi videossa.